Eli nyt ollaan täällä Lahdessa, jossa salpausselän kisat ovat aivan nurkan takana. Nämä vaatii ihan mieletöntä valmistautumista nämä kisat, niin katsotaan vähän mitä kaikkea täällä pitää tehdä ennen kuin ne varsinaiset kisat saadaan käyntiin. No viime viikon alkupuolella aloitettiin, mutta täällä on kaikki eniten lunta, koko talven lumet kertynyt ja kaikki piti aloittaa. Ja nythän täällä on vähän, että tämä mitä on satanut pikkuhiljaa, niin tämähän on helppoa nyt puhdistaa. No mehän päästään tekemään. Me luodaan, oikeastaan mä käytän termiä, että me luodaan median edustajille työskentelyolosuhteet ja yritetään auttaa sitten heitä. Täällä ollaan sitten oltu useampana vuonna ja myydään muurikkalettuja, tuossa paistellaan ja kahvia, kaakao ja kuumaa mehua ja kylmää mehua ja virvokkeita ja pullaa ja sen sellaista. Letut tekee oikein hyvin kauppansa.